Pelikanssin päävalmentaja Tommi Niemelä luennoi äsken Suomikiekon kehityspäivillä aiheesta yksilölähtöinen valmentaminen osana päivittäistä valmennusta. Mitä tarkoittaa jatkuva kehittyminen valmennuksessa? Siinä on oikein syvä kysymys, mutta lähtökohta tietenkin on se, että yritetään luoda sellaiset raamit, jossa jokainen ihminen pystyisi niin kuin omien valintojensa kautta vaikuttaa omaan kehittymiseen, sekä urheilijat että sitten myöskin tietysti valmentajat ja johtoryhmän jäsenet. Ja jos me sisäistä motivaatiota pystyttäisiin vahvistamaan meidän arjen valinnoilla, nimenomaan mitä me luodaan, niin silloin lähtökohtaisesti myöskin kehittyminen on mahdollista. Sanoit, että huipun vastakohta on hyvä. Minkä opin tästä voisi viedä jääkiekkojoukkueeseen? Varmaan se, että jokainen yksilö niin voi tehdä hyviä valintoja tai huippuvalintoja. Ja hyvä on aika helppo tehdä loppuviimein, mutta huippu ei enää olekaan hirveän helppoa tehdä. Ja sitten toisaalta joukkuetasolla taas, niin hyvät joukkueet reagoi voittoihin ja tappioihin hyvällä tavalla ja huippujoukkueet huipputavalla. Et hyviä joukkueita saattaa voitot ja tappiot hetkauttaa vähän enemmän, mutta huippujoukkueet ei ihan hirveästi hetkauta. Puhuit myös siitä, että valmentaja on olemassa pelaajia varten, ei päinvastoin. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa? No se on lähtökohta näin, että se urheilija ja pelaaja johtaa omaa niin kuin kehitysprosessiaan ja me ollaan siinä niin kuin tukena sitten heidän puolellaan ja yritetään kaikin niin kuin tiedoin ja taidoin auttaa heitä nimenomaan saavuttaa omia unelmiaan, eikä päinvastoin. Että pelaajat johtaa ja me ollaan apuna. Luetosi lopussa kannustit kuulijoita lukemaan kirjoja. Mikä on ollut teos, joka on antanut sinulle eniten ajatuksia matkallasi valmentajana? Niitä on hirveä määrä kyllä, että vaikea valita ehkä yksittäistä, mutta opiskeluaikoina silloin kun aloitin, niin oli Talent is Overrated, sellainen kirja, joka oli kyllä varmaan ehkä semmoinen tietynlainen suunnan näyttäjä, että lahjakkuutta ei ole se, miten me synnytään, vaan suuri lahjakkuuden ala on nimenomaan harjoituslahjakkuus, että kuinka hyvin sä pystyt päivästä toiseen jaksaan tehdä sitä harjoitustyötä, niin siinä on lahjakkuutta.